Joo, eli iltaa vaan tässä ja toi sadekin loppu tossa hetki sitten loppu. Loppu toi sade ja nyt se alkaa sitä aurinko paistaa tossa, ettei sadakkaa enää ja maistetaan taas tosta Coca-Colaa, kun tota SodaStreami kolaa tein tossa justiin ja on se vaan niin hyvää ja joo, ja tossa, kun on satellut tää päivä melkein kokonaan tossa, niin sitten ei ole voinut oikein mitään touhuta, niin on tossa sitten lukassut noita kommentteja pitkästä aikaa, vähän noita videokommentteja, ihan hyviä kommentteja siellä on, että kiitos kaikista kommenteista vaan, eli joo, eli kommentteja on tullut ihan hyvin ja niitä on tullut tossa lukastua ja eli sitten tonne Facebookin suuntaankin, että ja muutenkin, että ei nyt ei oteta viinaa, vasta viikon loppuna ehkä otan viinaa. Sen saa nähdä sitten, katsoa sitten viikonloppu koittaa, että otetaanko viikonloppuna sitten viinaa vai ei, mutta ainakaan nyt ei oteta viinaa nyt näin viikolla. Joo. Joo, niin tässä tää ilta meneekin ihan, että noiden kommenttia ja muutenkin tuossa netissä olemista, eli tällaista, eli joo. Ei tässä mitään ihmeempää, että jatketaan täältä ja katsotaan taas, mitä ilta taas tuo tullessaan, eli jatketaan näihin kuviin, näihin tunnelmiin täältä, tähän.